Juve tässä taas terve ja nyt olis A107 ja nyt olis A114 testissä eli Kankko-Suomen kanssa yhteistyössä tehty tämä video, koska tämä on Akko-Suomelta lainas tämä reaktori ja koitetaan kuinka lähtee tämmönen. Pitäköhän meidän laittaa tästä oikein turvavyötä, jos semmonen mahdollisuus on, niin laitetaan turvavyö siitä, turvallisuus ennen kaikkea totta kai. Ja tää on tosiaan tällainen vihreä, onko tää nyt metallivihreä, mikä tää on, ja 107 heppaa, elikkä ei mikään hullu, mutta näköjään kuitenkin vetää tätä, että mä en ihan liikoja kuitenkaan odottanut, että ottakaa tosiaan huomioon A-lainen eikä ole suurin A-lainen. Ja tässä on tää high-tech, tää vaihteisto, high-tech 4 kun tää on. Massikan vaihteistoa, massikan kojelautaa. Tää on semi paljon massikkaa tässä, että tämähän on näitä akkotsydeemejä. Ja mennään ajamaan tuonne Raiviolle. Raiviolle nyt sitten Lietestä. Tää on tosi iso kokoinen koppi, hytti. Etenkin kun niinku vertaa raktoriin, niin tää on niinku tosi iso kokoinen tää hytti. Että täällä on hyvin tilaa ja tilaa olla ja oleilla. Katsotaan kuinka liikkuu. Tuosta on isompaa aluetta, vähän huuda. Uusi kun vaihtoo alueen. Kyllä, tämä ihan tästä lähtöä. Ei tää nyt mikään pikajuna ole, mutta kyllä se siitä kun vähän ottaa. Tää on hyvää testiä, että mitä, siis kyllä tällaisella A-laasellakin, niin kyllä tälläkin töitä tulo tehtyä, että nämä nyt ei tosiaankaan ole niinku suhteessa mikään niinku iso kärry. Tosiaan mä sanoin ennemminkin viettäen ajovideolla, kun mä ajoin sillä sinisellä Valtralla, että eihän nämä nyt enää nyt siinä mielessä on niinku nykykoossa nämä ei ole isot. Mutta kyllä näillä tavaraa ajaa ja kyllä tällä raktorilla tämä on homma hoitu. 134:lla varmasti vielä paremmin. Mä en muista paljon siinä on tehoja, mutta on siinä enemmän kuin tässä, sen mä tiedän sanoa. Penkkiä on voisi tästä vähän koittaa laskea, että on iskaa ajanut viimeksi. No niin, no, nyt mentiin matalalle. Nythän mentiin matalalle. Tää on tällainen jotenkin niinku manuaalinen tämä korkeudensäätö tässä penkissä. Mistähän tää nousi? No, mitä ettiä. Meni vähän turhaankin matalalle. Itsehän sitä on kyllä aika hyvä. Jos ihan tarkkoja olla, niin tää on kyllä aika hyvä. Peilit tuli käännettyä, kun hän on ollut niinku pystyssä. Ja ne on, niinku, tuntuu, että Valtroski on niinku hyvin paljon niinku vakion aina pysty. Mutta hän sitten, eihän näin ehkä mun mielestä. Niinku, näin näkyy paljon leviämään. Heti kun on ollut niinku Nevalla ja niissä raktoreissa, ja olen toki ennemminkin ollut niin huomannut, niin noin päin ne on vaan parempi ne peilit. Noin näkyy niinku leviämään. Pitääkin nähdä. Täällä on tällaista, vähän meinaa olla tuollaista, tiedä sataako, mutta paljon parempi tällä kelillä on ajella kuin sitten, jotta on kova auringonpaiste. Ei pääse haihtumahan, vaan nyt menisi niin kuin tavaria sitten paremmin toteen sinne peltoon. Kuinka paljon tässä pitää ennakoida? Tää on sen verran mä sanoisin, että tää on aika kevykki kone. Mä en tiedä painoa, mutta mä voisin kuvitella, että ei liikaa ole painoakaan. Sieltä tulee. Ei muuta kuin tänne suuntaan. Tää on hyvä käteen tämä käsinoida. Täällä on nappikytkin kanssa täällä takana. Tää on high-tech ja näin. Mä en tiedä kuinka sitä tarvis tässä. Niin nääkin nyt vaihtaa pikavaihteita. Pikavaihteet on tässä ylempänä ja tuossa alempana on alueet. Niin, no
aluevaihdos muuten, siinä olisi varmaan saanut käyttää kyllä. Mutta siis meillähän nyt pitää käytännä sen takia, kun ne on niinku tälleen niinku oikein kevittämistä. Eli tässähän ne on niinku napilla, että mä en tiedä tarvii. Minkä takia tavallaan täällä on toi nappikytkin? No, sitä voi käyttää niinku kytkimenä. Mut aika vähän täällä tarvii sikäli kytkintä käyttää. No joo, okei. Okay. Perutaan tämä, jos pitää pakitella ja näin, niin mun mielestä kytkintä on parempi käyttää. On se hyvä niin kuin, käytellä niin kuin, tästä suoraan, etenkin kun tuolta näytöstä on tullut säädettyä, saa pehmennettyä tuolta niin kuin, lähtemistä ja niin kuin, sieltä saa säädettyä niin kuin, noita nopeuksia. Tuolta näytön kautta täällä on nämä nuolet ja nämä. Niin. Mikäli on se niin kuin, ajotietokone siellä omansa. Ja vähän likaa ainakin. Tää on tosiaan ollut kylpyhommi, iskä on tällä semmi paljon kylvelle. Mä en oo tällä vielä kerinyt kylvää, että jos tää kerkeää vaan olla enemmän laina, niin mäkin kylvääsin. Tuossa on mun naapurin alta kylvää ja välillä omia, niin sitten pitää säätää kuulkaa siinä sitä. Mun ja isken silmät ei oo samat, niin siinä on se, joka pitää säätää tuo merkkari, kylvämerkkari. Niin. Siellä tulee joku näköinen kuormuri vastaan. Väistääköhän se vai tuota, mitenkä me tehdään tasaisesti, että mä tätä vetää. Mä muuten vedän aika paljon kierroksia, niin se ei ole vielä sisämmällä vaihteella. Onko se niinku, se hiekottaako se? Meidän pitää mennä tuonne. Mehän voidaan kääntyä tästä tuohon vasemmalle, ellei se sinne. Pitäis mennä tästä suoraan, mutta mitä se tekee? En tiedä itekään kyllä. Tosiaan tähän on laitettu urakkanuppi. Kääntyy paljon mukavemmin. Ei voi, onko se kalkkiauto. Mutta mehän voidaan, tässä on tilaa. Joo, ei se hieko, tässä on joku kalkkiauto. Tässä on tilaa. Tässähän meillä on tilaa. Joo, sekin päästää tästä tällä lailla. Juu, eihän tämä ole. Tämä on mikään. Jos näin voi sanoa, että tämä on mikään. Otetaan tästä vaikka tämmönen yksi kuorma ajo, ensimmäinen kuorma tällainen. Saa vähän tällaisia live-mielipiteitä, että minkälainen tällä nyt on sitten niinku vierä. Minkälainen tällä nyt on sitten vierä. Live-reaktiota. 114. Että tuolla se on täyskärryliedestä. Ja tuo jäämme tuo koukku, mä en oo käyttänyt edes. Voi olla, että Imolla mä oon kerran Ilmajoen maatalousukkalaitoksella. Voi olla, että on kerran käyttänyt. Siis jossain raktorissa ylipäätään semmoista koukkua, niin kuin tässä on. Elikkä se on tommonen, saa hydraulisesti säädettyä, niin sitä, se nyt on tässä nyt on mekaaniset vivut ja näin. Jeesboksia. Tuo on vähän työllä, se on turvasyistä tehty tuo ulosotto. Että jos haluaa sen, niin kuin, että se pysyy päällä, kun sä lähdet penkistä, niin sun, kun sä laitat sen päälle, niin sä et saa istua silloin penkissä, vaan sä niin kuin laitat tän niin kuin päälle, pois ja päälle. Sitten se pysyy päällä. Ulosotto. Silloin, jos et saa tosiaan, kun sä teet tuon, niin istua penkissä. Se nyt ei ole hirveästi vaadittu, että ei se nyt silleen yli vaikeaa ole, mutta voisi olla simpelimpikin. No siinä on kalkkia muuten ajettunakin. Komiota. Täällä aletaan olemaan semipian täällä meidän vähällä nevalla Ulvilassa. Päästelen tänne enää ihan hetki aikaa. Mä tosiaan en käyttänyt näköjään tällä tiellä ollenkaan tuota isompaa vaihdetta. Että ei ole tämänkään tien parhaaskunnassa. On hyvä, kun tässä on takana levikkeet. Kun tuo kärry painaa tällä raktorilla. Tämä raktori on muuten tosiaan niin kuin sanottu, niin mä
mä en tiedä kuinka kevyt, mutta mä uskon, että tää on hyvin kevyt, niin ne tuntuu semipaljalta tuo takapää painaa verrattuna mitä tää on. Ai niin, vilikuti. Pitäisikö meidän vaihtaa tuosta aluettakin? Laitetaan kytkemme kossomalla vähän jäästä menoja meininkin. Näin tultiin tänne, sitten neliveto meni päälle tuosta. Menikö se neliveto automaan? Eikö nyt ole ihan neliveto? Meillä on nyt C-alue. Se on vähän tämmönen niinku peltoalue. Täältä tosta sai alueita, pikavaihteita. Niin, tää on ihan hyvä. Ja tästä kohtaa tuonne vois alkaa ajelemaan. Vai pitäisikö meidän aloittaa tuonne päätään ajaminen? Elikkä tästä tämä korkeampi kohta, raivio-osuus, niin tähän saisi ajaa. Ei puhu nyt paljon naapurilla vielä riittää tuota ajettavaa, mä en tiedä ajetaanko me nyt loput. Mutta tänne sais ajella. Ja mitä nyt tässä? Se olisi kyllä parempi aloittaa tuota. Kärryuppaa. Raktorilla nyt ei ole mitäänkin hätää, mutta tuossa on sitten vielä kuulkaas tommonen. Mä vedän tähän varmaan erikseensä. Näin. Sitten ulosotto menee, se menee sillä lailla, että painetaan tuonne ja sitten tuossa on semmonen jännä kytkin. Näin, että sitä kytkin kun painaa ja sitten me saadaan ulosotto päälle. Se on vähän se on turvallisuussyistä tehty tämmöisiä juttuja. Semmonen 1200 kierroksia. Semmonen homma vaan, että mikähän vaihde tässä pitäisi olla, että saisi mennä semmoista 5-6 täällä. Ei se auta kuin kokeilla, Tavaraa tulee, nopeus on se 6, tasan 6. Tää C1, eiköhän tää ole ihan hyvä. Näin, tää on helppo ja hyvä. Tuohon. Ja kuinka paljon tätä saadaan nyt kylvettyä, koska tuossa on ollut semmonenkin pesäke. Laitetaan nyt siihen vähän enemmän, jos me saatais kylvettyä. Toisaalta siinä on kyllä niin paljon villiheinää, ei sitä varmaan kylvetä. Saanko mä käännyttää pikkuhiljaa sieltä pois? Sieltä pikkuhiljaa poikki. Sieltä kuulkaa lentää. Aasarjalla on siellä vähän lietestä. Teitä, miten täällä on noin sammaleet. Mulla on tavallaan sitten tässäkin on vähän tämmönen pieni palo näinkin. Tai muutenhan tämä olisi aivan nätty, jos ei olisi mitä liian pesäkettä tuossa. Mä oon ihan tänne palohan. Näin ja laitan kiinni. Kuon päin. Ulosotto pois. Tää helpottaa tosiaan mukavasti kurakkaruppia. Kurakkaruppia laittaa. Täysin alhaan tuo. Olisiko se siitä kohtaa avut? Tuo päälle. Jotain välissä. Tää on niin kovaa tuonne toiselle puolelle ja enemmän niin. Täytyy se käydä vasta lopuksi katsomassa, johon voi lähteä. Jotain siellä ihan selvästikin nyt kyllä on. Vähän ruuttua on kyllä niin huonosti. Toppihin tämä on. Ei nyt paketeta vielä, kun ei ole pakko paketaa sen kierrokset pois. Mikähän siellä on? Mulla ei nyt oikein mitään, millä mä
tonkisinkaan sitä. Voi kakke. Voi kakke. Mitähän täällä on? Voi bruuttukseni. Mitä olet mennyt tekemään? Koita nyt tässä sitten, että et saa sotkua päälle siellä. Täällä en ole missään. Tää putkesta suoraan päälle. Täällä missään mitään. Tuuli! Tää tuulee niin kovaa. Tuuli ottaa. Tää tuulee niin jästaksen kovaa. Joo joo. No sehän se. Sehän se. Voi sattua pitänyt ajatella. Osataan ajatella valmiinkään. Siellä tuo lukko. Vielä kiinni. Se apot suoraan. Juu, ei mitään, ajetaan. Ajetaan, se loppuu. Tuulihan se vaan. Totta kai, no. Nythän pystyy sitä penkkiä. En tiedä, mistä tähän saa lisää ilmaa. Tuossa nyt, eikö niin sitä varmaan painaa, niin sitten tulee lisää. Juu, katso. Nyhän se on vielä parempi. Paras. Tää on vähän, mä laitan vähän mikrofonijohtoa, anteeksi. Näin. 1200 kierroksia. Ruoan. Tottia. Matalemmaatti, mutta on vähän eri asennossa se. Levitin siellä. Tuuli ottaa vähemmän, kun se on matalemmaatti. Mä vähän mutkittelin tuon takia siinä. Mä en oo oikein hetken sängelle ajanutkaan. Muistelin. Mä en oo meille viimeiseksi yhteydessä. Tokai se on mahdollista, mutta nyt tänä vuonna. Tänä vuonna kun se varmaan 6-7 kuormaa tähän mennä sitten. Tänä vuonnakaan paljon on vielä aika riittynyt ajankaan. Lähdetään tästä tällä lailla ja muuan. Tähän lukee renkoja. Merkin, kyllä näin. Ihan täysillä voi kääntää silti. Tämähän on rajoitettu. Tuollahan on ne rajoitintavit, että pystyis niitä ruuvaamaan, että kääntyis vähän vikkelämmin, mutta en mä tiedä tarviiko nyt. Kun esittelykone toisaalta luulisi, että olisi valmiiksi ruuvattu, mutta se pitäisi vähän katsoa, että kuinka paljon se sopii ruuvata ja desmailla. Sovi silti ottaa mihinkään. Mutta tuo tehdään ulos ottaa päälle. Sitten bon appetit. No kun meinaa mennä päälle. Sekä aivan hyvä on. Siitä on hyvä. Siitä on hyvä. Te ette näe sitten, jos mä katon peilin kautta, niin te näette vaan ihan tylsästi. Katsotaan vaan näin, mutta sitten on miten välillä. No nyt se muuta alkaa loppumaan. Aika lailla yhtä pitkälti tässä saa siis ajaa kuin siellä toisella pelolla, koska 2,5. Niin kuin jaa, ei, se nopeus on eri. Vähän tällä, joo, sieltä tulee vielä vähän pohjalla jotain sakkaa. Se on valmis. Oho, yks käynyt ehkä tuon alla vielä
vähän sieltä jotain paineita ja noita pois, antaa olla venttiili siellä auki ja käsikaasu pois ja vedään pikavaihteen ja lähdetään pellolta pois, jos jossain renkaan vähän kankaa, niin sitä saadaan tavallaan sitä enemmän poiskin. No tuota ei varmaan tarvitsisi olla nyt päällä, tuota tehokkaampaa hydrauliikka, eli tuplapumppu. Nappi on tossa, se on kätevä olla tuossa kylvössä, koska kylväkone ei muuten oikein nopea nouse ja laske. Tämän reaktorin hydrauliikkapumppu voi, niin tuo on tuplapumppu. Sitten kyllä liikkuu. Sitten kyllä liikkuu, laitetaanpas kiinni sieltä. Muaija. Ei kuulkaa muuta kuin... Ai niin, mä painoin tuosta aluetta, mä en käyttänyt kytkintä. Mä en tiedä, tarvisiko siinä tosiaan, mutta... Nyt sanotaan näin, että kyllä tää lähtee nyt aivan eri malli. Että kyllä tuo kulkaus voimille vaan ottaa tuo 8,5 mottia liet. Että kyllä se niinku sinisen ja punaisenkin vähän tuntuu, mutta ei se nyt ole paljon. Mutta ottakaa huomioon, 107 HP vs about semmonen 150-180 niin ne suuttimet vaihdettu. Vielä ei ole ohjelmoitu niitä, kun mä tämän nauhoitan. Niin ottakaa semmonen huomio, semmonen pieni. Täällä. Ketään ennen. Koetaan nappikytkimällä vaihtaa tuota aluetta. C-alueelle. Tää on B-alue, se on niin helpompi. Niin paljon helpompi peruuttaa tästä. Ei tarvi, ei tässä ole niinku mikään kiire mihinkään. Mä tykkään. Toisaalta joskus ei tänne jopa helpottaa peruuttamiseen, että on vähemmän vauhtia. Menee niinku, en mä tiedä. That's just me. Näin minä, mutta vähän ei nyt aivan mene suoraan, ei nyt aivan mene siihen, minkä mä hain sitä. Puudutin turhan paljon, eli se tarkoitti, että nyt on liian pieni vaihe meikäläisen pakitukseen kuitenkin, että me ei oo siitä. Sillä lailla, että kärry ihan nouse. Tämä on siinä. Sieltä nuonia. Myötä pois. Siirin vähän mikrofonia, se oli näköjään laskenut huimasti. Me mennään kääntämään tuo ja mennään tekemään tommosia hommia. Elikkäs tuolta. Käännetään tästä se. Jaha, tässä on vähän... Nytkin vähän korkeammalla tämä. Tuli kuitenkin ajettua tuohon vähän. Niin joo, se oli tänne alhaapäin, sen takia se tavara meni. Tässä on erilainen laittaa tätä levitintä tässä, kun sitten siellä, kun siellä joutuu olemaan niin alhaalla, niin siellä maassa alhaalla. Niin tässähän meni, siellä kun oli naapurisen heille uusi apevaunu, tai no semi-uusi, mä en muista kuinka kauan se on heillä ollut, niin meidän 750, kun siellä oli sitä pyörittelemässä. Kyllä lähtöä. Juu, ei muuta kuin täältä sitten vaan auki hydrauliikalla sieltä. Jaa, ei saa istua tosiaan, kun elikkä laitetaan näin pois. Päivä. No ja sitten laitetaan ihan pikkasen. No, tietty hyjäkäynnälläkin menisi. Ihan. Pikkiriikkisen lisää kierroksia. Pumppu kuulostaa siltä, että se imaa siis. Se kuulostaa salta hyvin rauhallinen. Mä nappaan sen kännykällä pikkukuvamateriaalia tuosta. Mikähän tuolla? Kännykällä vaan pikkukuvaa. Nyt
se on sitten sitä odottelua. Mutta juu, näihin kuviin, näihin tunnelmiin meisi voisi alkaa kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Mä tosiaan tuosta A-lasesta, niin kylpykoneen täyttövideota sillä pitäisi vielä tulla. Sitä pitää testata. Ja tullut oikein paljon testattua vielä kuormaa ja sitten, että meikäläinenkin kylvää sillä. Niin semmosia videoita A-lasesta vielä odotellessa. Voitte ehdottaa toki muutakin. Äistä siihen ei kannata laittaa perähän. Se saattaa tulla liian raskaaksi. Tasausäistä vetänyt sillä ja siitäkin niinku silleen. No se veti ihan hyvin. Mut sitten kun alkoi oikein kertymähän siihen eteheillä ja mättäillä ja tommosia, niin sitten kun haluaa ajaa lujaa, niin ei se oikein A-lainen oo niinku tuohon meille paras kone. Mut palataan. Mitsi kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Moikka, moi, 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 piu, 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 piu.